No niin, olemme täällä Vällingby centrumissa, Vällingby centrum. Joo. Ja tarkoituksenani on tiedustella näiden hyvin suosittujen Ruotsin-matkojen järjestäjältä, eli Rinkeby Resorna, toimitusjohtajalta. Joo. Ja Rinkeby Resorna muuten on semmoinen firma, se järjestää suosittuja tämmöisiä kiertomatkoja. Lähtee ensin tuolta Kapellskääristä, matkustetaan ensin bussilla tuntikaupalla Tukholmaan, siitä sitten lähdemme metrolla ajelemaan kohti Vällingbytä, ja siellä on Hallonberget ja Solna, ja takaisin välillä piipahdamme Rinkeby viinakaupassa, sitten jatkuu siitä ja näin edespäin, ja tulemme takaisinpäin, ja siinä se päivä vierähtää, ja sitten, siinä. Joo, niin saanko vad heter du? Jag olen Pelle Hassisblad. Pelle Hassisblad. Joo. Hyvää päivää. Hyvä päivä. Te puhutte hyvin suomea. Joo, kun mä olen suomalainen alun perin ollut, että mä olen tuolla Närpesistä kotoisin. Ilmeisesti Pekka Hassisen kone. Ei se nimi. ole. Ei ole. Se on joku mikä? muu. Ahaa, no joku muu. Sillä nyt ei tässä ole niin väliä, mutta minä olen niitä Närpion hassiksia. Ai sieltä päin? Joo. Ne on tunnetut hassikset siellä. Niin on. Joo, niin mutta mites tää nyt on tämä meidän kysymyksen laita, kun mä kysyin, että mikä on tärkeintä, kun tullaan Ruotsiin tämmöisille pidemmillekin tämmöisille seuramatkoille? Jos tullaan tosiaan tällainen pisimatka, niin kuin oli sanomassa Jyri, niin. Se on vain, että kun nykyään valittaa, että matkatoimisto ei hoida asiat. Mä olen sen verran ollut Närpeksessä ja vähän Herpeksessäkin Suomessa käynyt, että nyt on niin, että matkailijat ei saa sen palvelut, mitä on ollut luvassa. Mutta kyllä se meillä täällä Vällingbyssä on mennyt ihan alright. Siinä mielessä, että kun muista vain, että ottaa mukaan aina sitten, kun maksaa jotain. Ja jos tulee jonkunlainen rettelöt, eli sellainen skisma matkatoimiston kanssa myöhemmin asiasta, niin pitää olla mukana tämä kvittu. Mikä se on? Kvittu, siis kuitti. Kuitti pitää olla aina, että kyllä kvitulla pärjää. Jaaha, no tämä on tietysti hyödyllistä tietoa. Ja kaikille suomalaisille siis sitten tiedoksi, mutta mistä, eihän nyt joka paikasta kvittua saa? Kyllä nykyään, jos pyytää. Täytyy muistaa, jos ravintolan menee ja sinä maksat, sinun täytyy saada kvittu. Ja se ei tietenkään tule, jos ei sano sinun pengar bort. Siis sinä antaa rahat pois. Jos sinä antaa rahat pois, niin sanoo, että taksako, ja se ottaa sitten rahaa, mutta sitten ei muista antaa kvittua sinulle. Ja sinun täytyy sanoa, että minä tahdon saada kvittu. Ahaa, mutta eli tää on siis, tää pitää vaatia, ihan vaatimalla vaatia. Vaatimalla vaatia kvittua. Ja sitten jos sinä ei ole saanut jotakin matkalla, kun sinä ole ostanut vaikka pullon jotakin tuliaista ja sinuilla ei ole kvittua mukana, niin sinä minä sanon tämmöinen huono palvelu. Sitten resebyråssa jälkeenpäin, niin ne sanoo sinulle, että pitää olla kvittu näyttää. Jaha. Ja jos sinulla on, niin mikä se on helppo näyttää, jos sulla on kvittu, niin sen kun näytät. Sen todistat, että tässä on. No niin se toiselle käy tietysti helpommin kuin toiselle, mutta sitä voi sitten kannattaa pitää tarkasti kvitut järjestyksessä, että on sinulla niitä kertyy, niin vaikka jonkunlainen loora, mihin sinä ne heität aikajärjestyksessä. No tämähän on hyvä. Entä niitäkin sitten on erilaisia, että meillä on hyvin käytäntö, on ruskeata kvittua, on isoa kvittua, on sellaista pienempää rullalla olevaa kvittua saatavana. Niin kuin rullakvittua. Miten sitten kun mennään kotiin, ne on kuullut, että semmoistakin hankaluutta sitten näiden kanssa tulee kyllä, ne jotka muistavat
tämän asian, niin kun ne alkavat kotona kertoa, että sitä on kyllä joka paikasta saatu kvittua, niin eikö siitä tule hankaluutta? Joo, ei se tulee hankalat, kun sinä voin tiedät, että minkä takia sinä kvittua tarvitset, ja mihin sinä kvitun käytät. No nyt minä ymmärrän. No. Ja ei kannata sitten, siitä pitää olla tarkka sen kvitun kanssa, ettei sitä sitten levitellä ja heitellä pitkin, eikä jaella kvittua. Niin, aivan ihan mitä tahansa, joo. No mutta tässähän tämä tulikin kokonaisuudessaan, kiitos vain. Niin tuli, ja kun sinulla on kvitto, niin asia on aivan kyytti. Kyytti, selvä. Joo. Ja tack så mycket för dig. Joo, tack. Pelle Hassisvik. Niin, unohdin tämän nimen. Hassisblad. Hassisblad. Joo, nyt me lähdetään pieni rymdresa tekemään tässä Vällingby, Täby, Hallonberget, Täby, Vällingby ja viinakauppa. Hei. Hei.